elikkä kesäaamussa Henri Berg, Lauri Kottonen. Meillä on myöskin aamun vieras, herra Tuska. Hyvää huomenta päivää. Sä oot aika monta vuotta, Jouni, ollut tuossa Tuskan peräsimessä ja promoottorina sinänsä. Nyt on torstai, huomenna alkaa Tuska-festivaali Helsingin Suvilahdessa. Onko paska osumassa tuulettimeen vai onko homma ok? Perus, aina pikkusen pitää ropista, mutta ei ole mitään raportoitavaa tuolta osastolta. Ensimmäiset artistit on saapunut jo maahan ulkomailta ja festivaali lavat nousee hyvää tahtia ja äänentoistoa tänään siellä jo rakennellaan. Ja meillä on kaikki valmista ihmisten huomenna saapua paikalle. No Tuskahan tässä monta vuotta on tasaiseen tahtiin kasvattanut kävijä määriä. Nyt keliin pitäisi ainakin suosia tänä viikonloppuna. Ollaanko tekemässä jälleen uusia ennätyksiä? En tiedä. Tänä kesänä on erittäin kova kilpailu tällä alalla. Eli täältä on pari pajat, se on lyöty jo tyhjäksi niin sanotusti tänä kesänä. Et katsotaan ihan rauhassa, että miten toi lippu liikkuu. Et nyt on vähän kelit näyttää siltä, että on loistava oluen nautintakeli tulossa ja lippuja on siis vielä saatavilla, että ei todellakaan olla ennakkoon myyty loppuun. Et sinne mahtuu tuollainen 12,500 ihmistä per päivä ja odotetaan jotain 25-30 väliin. On semmoinen villiveikkaus, että voisi vaikka tapahtua. Jouni Markkanen, saa hoida tosiaan artistipuukkausta. Onko tänä päivänä niin paljon väliä enää, että minkälaisia artisteja siellä on vai tullaanko ihan vaan festivaalille festivaalin takia? Kyllä mä, siis vaikka Tuskan brändi onkin vahva ja maailmanlaajuisesti tunnettu, mutta silti ainut mikä merkitsee on oikeasti se kombinaatio siitä, että millainen se ohjelma kattaus on. Eli ei huonolla ohjelmalla kannata lähteä nykypäivänä enää yrittää tällaisia systeemeitä, että okei, meillä on 51 bändiä, siellä on sitten vähän isompia, pienempiä, täysin tuntemattomia suurelle yleisölle, mutta tämä onkin extreme metallifestivaali. Onko helppo saada bändejä tänne Helsinkiin tällä keskellä kesää? No on Helsinkiin helppo nykyään bändejä saada, mutta se, että mitä bändejä sattuu just sillä hetkellä ole tarjolla, niin se on aina sitten onnenkauppaa ja täällä yleensä vanha sanonta, että sillä mennään, mitä saatiin. Jääkö nyt joku mieleen, mikä olisi vielä ollut niin kuin nostettavissa, mutta viime hetkellä karjutunut? No mä oon nyt luvannut, että se King Diamond tulee joku kerta vielä, kun on kerran peruutettu, tai he ovat peruuttaneet. Ja sitten Bolt Thrower jäi tänä kesänä haavi ulkopuolelle, kun ne valitsivat kaksi muuta festivaalia. Ja ehkä minun tarjoukseni oli heikko. Niin, paskat heistä, mennään näillä. Me tuossa Kottosen kanssa aiemmin aamulla mietittiin muun muassa Axl Rosea ja sitä, että hän ei pysty vetämään keikkaa, ellei Backerillä ole neliönmuotoisia vesimeloneja, ne soikeat ja pyöreät ei käy, niin tuleeko sulle vuosittain vastaan jotain tämmöisiä hämmentäviä keikkaraidereita? Niin, siis kaikki artistit pyytää ihan mahdottomia, sit niistä joutuu neuvottelemaan. No, ei, metallialalla tämä on kyllä aika pitkälti sitä, että sinne ei tulla niinku keulimaan eikä sekoileen näiden raidereiden kanssa, että yleensä se on sitä, että saadaan se päivä vietyä läpi, että ihmisethän on kiertueella nämä artistit, jotka esiintyy, että se on heidän niinku kotiana sen aikaa. Et me tehdään siitä mahdollisimman mukavaa heille, hoidetaan pikkusen jotain spesiaalia ja katsotaan, että ne mitä on tarvittu, niin kohtuuden määrissä pyrimme ne tuottamaan. Ei siis mitään myöskään Madonna-henkisiä, että pitää olla täysin uunituorepakasta vedetty posliinipönttö siellä odottamassa, jossa kukaan ei ole koskaan asioita. Voi tulla kyselemään, emme toimita. Mikä on mielenkiintoisin kysely, joka sulla on Jouni Markkanen tullut? Mikä on toimitettu? Mä tuossa kerroinkin jo yhden kerran, että ministeri kysyi muutama, silloin edellisellä Tuskareissulla ne kysyi kahta jätesäkillistä popcornia. Ja tämä oli popcorn sotaa varten. No niin. Se toimitettiin. Se on semmoista aikuista leikkikenttää toi Backerin noin yleisesti ottaen. Entä sitten toiseen suuntaan, mikä on semmoinen toive, mikä on jäänyt toteuttamatta, mikä on ollut niin absurdia ja naurettavaa, että ei vaan lähe? En nyt muista, että olisi mitään tällaista, mutta joskus on väärämerkkinen viskipullo ollut ja sitäkin on sitten sunnuntaina joutunut säätämään. Voitaan verkyntiä tähän väliin ja sitten kysellään joudulta muun muassa, että miten saadaan ruokittua ja juomitettua toi koko kansa, kun se nyt tuntuu olevan nykyfestarille vähän ongelmallista. Radio City.
Tässä Ben Gynt ja Backseat Kouvolasta ponnistaa tämä yhtyö. Kohta päästään kuuntelemaan Ballbeatia sekä Hanoi Rocksia. Meillä on Ammu Veras Jouni Markkanen myöskin puhumassa Tuska-festivaalista. Ja Radio Cityhän oli myöskin Koffikassa mukana jakamassa iloa. Yhdet liput laitettiin menemään sinne ja maanantaina kysellään, että miten Tuska-festivaali meni. Jouni, miten se tulee menemään? No, varmaan aika tällaisella peruskaavalla. Mikä on peruskaava? Se on kolme sointua ja sitten kertsi. Mulla, sä kysyt, että miten se tulee menemään. Kun mä katson sitä tietysti hieman eri perspektiivistä kuin monet muut. Meillä päivät on aika pitkiä. Me mennään aika aikaisin aamulla sinne alueelle ja sitten siellä vietetään semmoinen leiri. Me ollaan muutettu tuonne Suvilahteen nyt toimistot jo maanantaina. Ja sitten sieltä mä seikkailen tässä edes takaisin. Käyn jututtaa ihmisiä tällaisissa erilaisissa studioissa ja juttelen tästä festivaalista, että se mun festivaali on niinku käynnissä jo nyt. Niin. Ja tää tulee varmaan ole huippumetalli viikonloppu noin niinku kuluttajalle, sitä varmaan kysyit. Joo, sitä ja mä tavallaan tässä tarkoitin. Ja se metallin tarjonta on aika laaja ja siellä on uusia anniskelualueita, siellä on semmoinen puistobaari, missä on pientä lounge-meininkiä täysikäisille. Ja miten soitetaan metallin lounge-musiikkia? Ei siellä soiteta. Se on se paikka, että sä pääset hetkeksi karkuun sitä, jos täytyy mennä juttelemaan kavereiden kanssa tai jotain. Että siellä kaasukellojen takana on tämmöinen pieni puisto, varjoisa alue, mitä viime vuonna ei vielä ollut. Ja me saatiin siitä vähän sapiskaa ja nyt se homma on hoidettu. Onko heavy-ihmiset leppoisia, kun festareihin liittyy aina näitä lieveilmiöitä, ikävä kyllä. Monesti väitetään, että heavy-festareilla lieveilmiöitä ei ole niin paljon kuin sitten jollain vähän popimmilla. No kyllä, me pieksetään tuo tangomarkkinat ihan mennen tullen tässä siis positiivisessa. positiivisessa jos otetaan yhteen, niin kyllä voitetaan, jolla se tuska voittaa. No, tuska voittaa siinä väkivallattomuudessa ja rauhallisuudessa niin kuin aivan mennen tullen. Et meillä on äärimmäisen vähän minkäännäköisiä vuosien varrella ollut järjestyshäiriöitä tai poliisit, nyt ne on vähän silleen, että no me tullaan käymään, katsotaan bändejä, jos semmoinen tarve ilmenee. Omia viinoja ei saa tuoda alueelle. Miten semmoisiin suhtaudutaan, ketkä koittaa jemmata niitä tuonne kalsareihin tai sukanvarsiin, koska kyllä no näitä yrittäjiä riittää. Ne varmaan ystävällisesti tsekataan. Sehän on se turvallisuustarkastus siinä sisään tullessa ja se yleensä löytyy. Miten tuommoisia, jos niinku munia laitetaan, pystyykö sen tarkastamaan? No, miten sulle on viimeksi käynyt? Mulla on niin kova pullotus muutenkin siellä, että se... Mä en ole siellä itse tarkastamassa näitä, mutta meillä on ammattilaiset, jotka hoitaa asiaa. Niin. Ja kyllähän ihminen keinot keksii, jos se niikseen tulee. Pullotusta on niin monenlaista, toisella on enemmän ja toisella vähemmän. Mutta miten se on, jos haluaa saada Tuskassa turpaan, niin miten kannattaa pukeutua? Ei Tuskassa saa turpaa. No mutta jos haluaa provosoida oikein kunnolla, jos tulee barbipaidassa paikan päälle tai... Ei, no silloin saa varmaan kavereita. Niin. Ne mä luulen, että barbipaitaa kokeilemalla, niin siinä saa vaan frendejä. Tuossa oluen kulutuksesta puhuttiin ja sanoit, että siellä on uusia annoskeluolueita. Miten paljon siellä menee olutta nyt yhden viikonlopun aikana? Tämä on laskettu nyt, että jos meillä on, hypoteettisesti olisi 30 000 käyntiä ja jokainen joisi 1,5 litraa, niin se olisi 45 000 litraa. Mutta siis eihän se ihan näin mene, että joku juo vähän enemmän, joku juo vähän vähemmän. Ja, en osaa sanoa, mutta paljon siellä sitä menee. Mitä sitten tämä puoli, kun ihminen juo yhden tuopin olutta, niin hän kusee 6 litraa sen jälkeen, niin mitäs tämä on sitten hoidettu? Että... No katsottiin tuossa, että bajamajoja tyhjennetään yhteensä noin 400 kertaa, mutta pisuaareja tyhjennetään, paljonkohan niitä oli, 90 kertaa. Että niitä on, reikiä on siellä. Mä en muista sitä reikämäärää nyt tähän, mutta tämä on se tyhjennysmäärä. Että kyllä se lähtee sitä ihmiskuonaa jonkun verran. Oletko sä itse siellä mukana tyhjentämässä bajamajoja? Totta kai. Totta kai. Festivaaliherra ja Hidalgo pitää olla siellä. Hei, oot myöskin Sonata Artikan manageri ja aika mielenkiintoinen fakta on se, että Sonata tulee suoraan periaatteessa Guns N' Rosesin kanssa samalta keikalta tuonne Tuskaa soittamaan. Joo, tuolta Graz Sea Rock -festivaaleilla soittaa perjantaina ja sitten esiin ei varmaan paljon ehdi nukkua kundit välissä, että tässä just katsottiin, että missä he lepäävät ennen Helsingin keikkaa. Että sieltä aamulennolla sitten Helsinkiin ja Tuskan lauteille. Tuossa
18.15 lauantaina, että tämmöinen kiireinen viikonloppu on heillä luvassa. Että nämä on just näin, kun puhuttiin äsken tuosta, että millaisia raidereita on ja mitä vaatimuksia on, että nämä on lähinnä tämmöisiä, että saadaanko jotkut ihmiset, niin kuin, saadaanko se vuorokausi rytmi pidettyä sellaisen, että ne pystyy niin kuin suoriutumaan näistä maksimaalisesti tämmöisistä hommista, että enemmänkin sitä, että kun mietitään, että mitä hassua siellä raiderissa on, niin nämä on kyllä, nämä logistiikka-asiat on aika paljon isompia asioita. Et meillä on tuolla festivaaleilla, onko siellä nyt 9 väniä, jotka pelkästään kuljettelee artisteja hotellin ja alueen välillä, että 400 popparia on viikonlopun aikana yhteensä. No okei, siinä osa on teknikoita. Heidän ihmisiä, mutta tämmöinen armeija meillä käy tuolla alueella, pyörähtelee. Mitäs sitten, kun festivaali on ohi, sä haluat rahat reppuun ja lähdet Bangkokiin vai? No, kyllä tämä on ihan yritystoimintaa ja ei siinä aina käy niin, että raha on repussa. Mutta se yritys on huonokin yritys kuitenkin, että? Niin, no tota, mä en osaa tuohon sanoa. Jotkut promoottorit kuulemma tekee niin. On nähnyt tämän ihan tapahtuvan livenä. Ne varmaan sen takia Suomessa näitä festivaaleja niin paljon tällä hetkellä perustetaan. Niitä on joka viikonloppu jossakin niin, siis päin. Kuvitellaan se, että saadaan se reppu täyteen. No mä en suosittele kenellekään sitä, että jos haluaa viettää helppoa elämää, että rupeaa järjestämään festivaaleja. Että kyllä tämä vie elämästä aika paljon aikaa. Lauri Kottonen, nyt sulta lähti se yksi haave sieltä listasta pois. Niin, tämä on nyt tämmöistä tämä rokkiromoottori elämä. Välillä se niin kuin tuntuu hyvältä ja välillä huonolta. Kiitos Jonne Markkanen vierailusta. Ja tähän loppuun vielä kysymys. Kun tieto lisää tuskaa, niin lisääkö tuska myöskin tietoa? Kyllä, käykää hakea se tuska-applikaatio, jos teillä on tämmöinen älymyspuhelin. Sieltä löytyy kaikista App Storeista tämä tuska. Tieto lisää tuskaa.